Nykyisin kansantanssi on vähän uudistetumpaa, eli sinne saatetaan ottaa vanhan perinteisen materiaalin lisäksi napata vaikutteita esimerkiksi balletista tai karakteritanssista tai jopa show- ja street-tanssistakin. Alavudella on hyvin paljon historiaa kansantanssissa ja nykyiset lapset, niin niiden vanhemmat on saattanut harrastaa kansantanssia jo pidemmän aikaa. Eli tässä on monen 10 vuoden taustatyö jo taustalla ja sitten nyt minä sitten taas yritän pitää sitä perinnettä yllä, että ohjaan täällä ryhmiä. Kansantanssin harrastamiseen alavuudella kuuluu erilaiset esiintymiset kaikissa alavuuden omissa tapahtumissa, esimerkiksi markkinoilla kesällä ja myös meidän omat konsertit tai muut keikat, yksittäiset keikat esimerkiksi palvelutaloissa tai muualla. Mutta alavuutelaiset kansantanssit yleensä näkyy aina, kun on joku tapahtuma, niin meitä monesti pyydetään esiintymään. Niin sillä tavalla näymme täällä alavuuden arjessa ihan vuositasolla moneen otteeseen. Lapsia ja nuoria innostaa kansantanssissa varmaan semmoinen yhteisöllisyys ja sellainen yhdessä tekeminen, että tämä on vähän niin kuin joukkueen laji, että sitten kun on hyvä porukka, niin se tavallaan imaisee mukaansa ja sitten kun on innostava vetäjä, niin se myös tuo siihen semmoisen ekstra lisän. Ja erilaiset tapahtumat mun mielestä, mitä kierretään täällä ympäri Suomea ja myös se, että päästään monesti ulkomaillekin sitten esiintymään ja menemään sinne jonnekin festareille tai jonkun toisen kansantanssiryhmän vieraaksi. No me oltiin noitten Säpäkät-ryhmän kanssa, joka on tämmöisten lukioikäisten ryhmä, niin me käytiin tuolla Sisiliassa lokakuussa. Käytiin siellä yhden kansantanssiryhmän vieraana, niin se oli kanssa semmoinen huippuhetki. Ja viime kesältä oikeastaan oli Lappeenrannan reissu Kalenoihin Hilipakat-ryhmän kanssa. Siellä oltiin semmoinen pidennetty viikonloppu lasten ja nuorten kansantanssitapahtumassa. Siellä oli iso semmoinen yhteisesitys, mikä on tosi tärkeää niille lapsille, koska se lava on silloin ihan täynnä kansantanssijoita ympäri Suomen, niin se on semmoinen huippuhetki yleensä siellä. Ja omat esiintymiset tietenkin siellä myös.